No niin, tuli makkarahimo. Ostin tuosta saksalaisesta marketista, kun satuin käymään siellä, niin ostin grillimakkarata. Katsotaan ottaako se tuosta. Tehdään tämmösiä ristivetoja. Eli kyseessä on nyt airfryer makkara. Mä oon joskus tässä tehnyt ja hyväksi havainnut. Niin mä näytän tässä pienen niksin eli tämmösiä ristikkäisiä viiltoja, niin siitä tulee hyvän näköinen sitten kypsyessään. Ja siinä on semmonenkin nyt, että siihen tuo marinaadi imeytyy paremmin. Pistän nuo neljä makkaraa. Tässä on vaarana, oli poikamies tai ukkomies tai kukaan hyvänsä, niin vaarana vetää käteen puukolla. Niin tärkeä korjata tuo, ettei tule väärinkäsityksiä. Meikäläisellä ei ole kuvauskalustoakaan muuta kuin kännykkä ja tuo kirsikkatomaattirasiaa on tuossa telineenä eessä, että tuli oikein kulma tuohon. Niin. Katsotaanpas tässä kohta. Saadaan työllettyä vielä tuo viimeinen. Niin tästä en tiedä minkälaista makkaraa tää on, mutta en nyt viittinyt yrittää Vilhelmiäkään ostaa. Mä ajattelin, että mennään tuollaisella halavalla ei nuo pahoja ole tuolla Lidlissä ollut ruuat. Tässä aika hyviä tuotteita on. Tuosta vetäisi tähän noin. No niin. Sitten on tämmöstä poppamiehen hikoryö. Täällä on enää pikkusen tässä pullon pohjalla, mutta tää on semmonen juttu. Muutenkin kun tätä käyttää, niin tommoseen makkaramarinointiin, niin on syytä pikkusen lantata. Tää on niin pirun vahvaa. Otetaan tää hyötykäyttöön tästä tää pullon perä. Tulee hyvää tuoksuilla. Tää on niin voimakasta. Tuohon kaadetaan. Tähän tuli sattumia joukkoon, kun se on hiutaloitunut tuonne vähän tuonne seinämiin. Se on hyvät karsinokeinot. Nyt kun tää on tälleen viiletty, niin minä viilsin ristikkäin. Sen takia, että siitä tulee hyvän näköinen sitten valmiina. Ja nyt tässä vaan otetaan tähän, vähän hierotaan näihin aukinaisiin viiltoihin vähän tästä vaan näin makkaran pintaa ja tuleepi hyvä aromi. Sittenhän voi vielä kypsänäkin, kun se on kuumana, niin voi vaikka silikonisudilla sipaista pintaa, jos haluaa. Mikä tämä tekee semmoisen efektin, että se on konsanaan niinku hiilirillissä, puurillissä tehtyvä. Joo, tuosta puuhommasta tuli mieleen Kim Lönholmin. Sekin kappaleen aikoinaan minä olen muistanut. Niin
Kimi meni rautakauppaan hakemaan kiuasta, niin myyjä kysyi sitten, että sähkö vain perinteinen, niin Mönholmi tuumasi, että kai puuta polttavaa. No niin, nyt otetaan tuota raajeri. Meillä on tämmönen hiilipsi ja täällä on, tässä on nyt jotain äsken tehty, siinä on pikkusen jäänyt tuohon, mutta se nyt ei haittaa. Ja tuonne pohjalle tommonen volio, niin huomattavasti mukavampi pitää siistinen, ja sitten tämmönen leikattu tämmöisestä silikooniverkosta, mitä myydään tuolla marketeissa. Niin leikattu tämän muotoinen niin, ja jätetty korvakkeet, niin se on vaikka haarukalla hyvä nyppästä sitten kuumanakin pois. Eli laitetaan tuohon nyt nuo makkaraiset. Myydään tuonne piuha kiinni. Ja. Sitten mä kokeilen paussia. Kyllä liesituuletintakin vähän. Ihan paska tuo halpa tuuletin, niin jumalaton ääni. Niin kuin olisi mantamyrskyssä keskellä mantamyrskyä. Eli virtsa päälle. 200 ja 8 minuuttia. Noin. Kokeillaan nyt, pistetään se käyntiin. Niin nyt voi laittaa tuonkin. Minä pistän paussille, niin katsotaan tuleeko niin onnistuuko tää homma vai tuleeko savolainen supermies taas tähän mun projektiin, eli Vitu1Man, mutta eiköhän tuo toimi. Tuosta paussi päälle ja katsotaan 8 minuutin päästä tulosta. No niin. Tämän näköinen on lopputulos. Ja näihin voi nyt kissan ruokaan tuossa pitää kissalle antaa kohta. Sitä ei nyt tähän projektiin laiteta. Eli tähän voi nyt pikkusen silikoonisudilla nyt vähän vielä laittaa tuohon se. Tekee sen loppusilauksen siihen ja kuivahtaa sitten saman tien. Eli 200 astetta 8 minuuttia, aika hyvää ollut. Tietysti saa enemmän vähän ruskeutta, jos laittaa enempi aikaa. Tuolla on pikkusen. Ja no ei tuo nyt ole paha. Joo, nämä on sitten molemmin puolin nättiä, kun se tuo ilma kulkee läpi, niin siihen se perustuu tämä airfryeri. Monet laittaa tähän pohjalle jonkun vuokan, niin se menettää silloin sen merkityksensä, minkä takia se on se kiertoilmahomma tehty. Eli tuommoinen hyvä konsti on, kun tuonne alle laittaa folion, niin silloin se on helppo pitää puhtaana. Ei tähän tarvitse laittaa, se ilma pitää kiertää siellä. No niin, nyt tuli tämmönen tehty. Pääsee tässä iltapalaa vielä nauttimaan. Ei mitään. Kiitoksia kahtelusta. Olen optimisti, että kaipa tätä joku kahtoo, kun laittaa tarpeeksi houkutteleva nimeen tälle videolle. No niin, ei muuta kuin hyvää tiistai-iltaa ja pitkän tauon jälkeen olen palannut YouTuben ihmeelliseen maailmaan. No niin, moi moi!